aloitin tämän työn niin kuin 60-vuotiaana. Silloin oli pakko vähän ruveta leipää tienaamaan, kun eläke oli pieni. Nyt mä olen täytänyt 75 vuotta. Ja yöti vaan töitä riittää. Ollessani 13-vuotiaana lukukinkereillä kiinnitin katseeni semmoiseen ikiliikkujaan, joka katossa heilui. Se oli niin paljon mielenkiintoinen, että ajattelin vaan sitä koko ajan, enkä paljon kerinyt sitten lukemisesta välittämään. Sitten lähdin hakemaan kaisloja. Yritin niistä tehdä sitten himmeliä, sellaista himmeliä, mutta niissä oli reikä keskellä, mutta narun pistäminen niihin tuotti vaikeuksia, koska mä sitten yritin niitä imemällä vetää sieltä kaislan läpi. Niin se ei millään kautta kun koko päivän imin niitä olkia siinä, niin mä olin täynnä ilmaa. Ja mä sanoin äitille, että mä lennän. Äiti sanoi, nukun nyt vaan, ei se ole mitään vikaa. Mutta äiti, mä lennän. Sitten äiti tuli katsomaan. No, himmelin teko lopetettiin kyllä siihen. Sä oot ihan täynnä ilmaa. Siitä huolimatta mä jatkoin sitä vähän salaa, koska olin kerran siitä kiinnostunut. Silloin kun minä olin lapsi, niin kouluja ei käynyt silloin, kun vaan rikkaiden lapset, talon tyttärien ja talon poikienkin ja kauppiaiden ja semmoisien. Mutta me ei käyty. Sinne oli semmoiseen käsityöläisperheeseen. Meitä oli 5 lasta siinä. Ja koulut oli muuten pitkän matkan takana. Ja sanottiin niin, että köyhiä lapsia ei voinut vaatettaa niin, että ne olisi tarennut talvella käydä sitä koulua. Minäkään en ole käynyt muuta kuin rippikouluun. Ja sen jälkeen kun rippikoulu oli käyty, niin sai lähteä maailmalta leipänsä ansaitsemaan. Ja olin palveluksessa ihan taloissa aina, missä kulloinkin. Joulun aikaan aina yritin tehdä sitten himmelinkin sinne kattoon. Ja kyllä niitä sinne aina joka vuosi vaan tuli. Niin, vuonna 1933 menin sitten naimisiin. Silloin oli aika lailla semmoinen pula-aika ja huono aika. Ja silloin päätettiin kanssa, että jos tolla lailla niin yhteen hiileen puhaltamalla pärjäisi paremmin kuin yksikseen. Sen jälkeen sitten oltiin oltu 10 vuotta naimisissa. Minä ollut kuin 44 vuotta, kun mieheni sitten kuoli. Sen jälkeen, kun mieheni oli kuollut, niin silloin mä menin tehtaalle. Ja mulla oli niin paljon huonoa tuuria. Tietysti semmoisen surun jälkeen kohta huonoa tuuria, että ensimmäistä pilkesirkkeliin sota-aikana pistin vasemmasta kädestä sormia. Sitten mä muutin metallitehtaalle, kun ajattelin, että ei ole niin vaarallista kuin se pilketehdas. Siellä meni sitten jo oikeinkin käden sormet. Ja sen jälkeen minä vielä sitten uudelleen niin menin naimisiin.
Ja silloin mä joudunkin kotirouvaksi. Ja silloin minulla oli joutilasta aikaa tehdä sitten taas himmeleitä. Ja mä kuljetin niitä myös vähän semmoiseen puhdetyön näyttelyyn. Ja sitten vielä toisenakin vuonna mä vein niitä sitten näyttelyyn taas. Niin sitten mä sain jo pienen palkinnonkin, kun ensipalkinto jaettiin kahtia. Niin mä sain toisen puolen siitä. Niin, silloin kun mä opettelin niitä himmeleitä tekemään, mä tein aivan samoin kuin kaikki muutkin semmoisia jäykkiä, tavallisia. Mutta sitten mä jouduin kerran pakkaamaan, nyt muuttivat paikkakunnalta, niin pysyivät minua pakkaamaan sellaista jäykkää ja kovaa himmeliä siihen. Sillä on niin suuri puulaatikko siinä mukana. Ja siinä mun tuli vaan mieleen, että miksei nämä vähän voi mennä kasaan, mitä ne noin suuria laatikoita tarvitsee ja kuljetuksessa kevyt pieni himmeli. Ja sitten joudumme menemään vaan kotipaikkakunnalle, sinne mentiin Kiivosten kirkkoon ja mä taas tietenkin kattelin vaan yhtään muuta, ettei kun mukavaa himmelimallia löydy, niin keksinkin sen kynttilän kruunun siihen. Pyöreyttä, että millä sen pyöreen oikein mahtaisi sitten saada tehtyä. Niin minä pyysin sitten toisiakin, jotka laskutaitoisia olivat, että laskekaa vähän, että miten siinä tarvitsee suunnitella. Kyllä sitä siinä vähän joku laskikin sitten, että miten se suunnitellaan, sellainen pyöreä, mutta ei se siitä mennyt. Sitten kun mä itse taas rupesin vaan tekemään, tein uuden narun aina kerta kaikkiaan. Heitti pois ja teki, oljet meni rikki ja heitti pois ja teki ja taas teki, niin lopulta se onnistui. Vaan tekemällä. Olisikohan täällä vielä tämän ituisia olkia? Ei ainakaan nuo ole. Lyhkäisiä ovat. No niin. Ne oli jo lyhyitä. Vielä lyhyempiä. Ja nuo ovat. Tuolla taitaisi olla. Siinähän niitä on. Tämä on muuten hirveän tarkkaa puuhaa. Esimerkiksi leikkauksessa niin ei saa puolta milliä heittää nämä. Silloin siitä tulee aika lailla vinoa. Ja tämmöiseen himmeliin menee noin 2400 kappaletta.
Tähän meni esimerkiksi 11 eri mittaista olkea, vaikka niitä ei siinä niin paljon näykään. Puoli senttiä on lyhin kappale ja 5,5 senttiä on pisin. Siltä väliltä sitten on niitä useampia. Tämän himmelin tekemiseen menee aika tavalla, kun ensin on kaikki pätkät leikattuna ja se vie tietysti oman aikansa. Niin sen jälkeen tämä vie täällä 1 tunnin tämä kappale, joka täällä on ylhäällä. Ja seuraava on 3 tuntia, nämä tehdään osina. Ja tämä rikos vie 4 tuntia. Tämä on 5 tuntia tämän kappaleen tekeminen. Koko himmelin kerääminen, kokoaminen vie aikaa 30 tuntia. Se on silloin valmis sitten. Vuonna 60 muutin Namuriin. Sain silloin siihen aikaan eläkettä 46 markkaa kuukaudessa. Ja sille ei tullut toimeen. Niin silloin aloin tehdä himmeleitä sitten, että olisin saanut niin kuin enemmän käyttörahaa. Ja asuin siinä 8 vuotta. Huoneosakeittiö. Huone oli aika kylmä, siellä ei ollut kuin 4 astetta, vaan lattian rajassa talvella lämmintä. Ja vesi kannettiin ulkoa, puut kannettiin alustasta. Myös alustassa sattui joskus semmoinen hauska tapaus, että vein sinne himmeliä vähän säilöä niin kuin joulunerällä myydäkseni. Niin rotat olivatkin keksineet ne sieltä ja 2 himmeliä pirstanneet, niin että niistä ei ollut myyntiin. Siinä yritin tehdä vaan sitä työtä, niin sormet oli kohmeessa, niin se koski myös tänne olkapäihin. Joskus oli jo niinkin kipeätä, että täytyi vähän jo hellittää työnkin tekoa. Ettei enää himmeliäkään paljon sitten pystynyt tekemään. Näitä kasaan meneviä himmeleitä lähdin myymään. Mä tarjoilin niitä vähän isompiin liikkeisiin ensin. Mutta ne sanovat siellä, että eihän tuommoissa mitään himmeliä voi olla, kun mä kuljetin niitä pienessä paperikassissa. Ja sitten kuitenkaan yhdessä paikassa sanottiin, että eihän me tämmöisiä voida ostaa, kun ei näitä voi kukaan jäljitellä. Sitten vielä mä menin yhteen pieneen liikkeeseen sitten niiden kanssa. Niin siinä pienissä liikkeissä sitten otettiin kuitenkin ne melkein ihastuneena vastaan ja sitten hän rupesikin niiden myynnin hoitamaan. Ja siitä alkaen niitä lähti sitten menemään vähän Tampereelle, menivät vähän ulkomaillekin muutamia sieltä hänen kauttaan.
Näistä kasaan menevistä himmeleistä mä sain taideteollisuuspalkinnon. Ja siitä mä olin kyllä niin iloinen. Se oli koko 4000 markkaa. Ja se oli niin suuri raha minun mielestäni. Sitä ei oikein osaa kertoakaan, miten sen ajattelee sen asian. Kymmeniä vuosia ihan tehnyt, ihan kymmeniä, mutta kuitenkin 10 vuotta tehnyt työtä. Ja sitä ei kukaan ennen arvostanut sitä. Ja sitten yhtäkkiä sitä saa sellaisen säväyksen, niin silloin sitä ei oikein tiedä, missä käsiensä pitäisi. Se tuntuu silloin mukavalta, kun sille kaikennäköistä saa sitten, mitä ei koskaan ennen ole saanut. Minä ostin heti siltä silmälasit, kun lukulasit oli aivan huonot. Ja sen jälkeen sitten menin heti ulkomaille niin parannuttaan olkaniveltä, kun se oli niin paha, että sitä kättä ei enää paljon liikuttanut mihinkään. Muutin tänne Amurista noin 5 vuotta sitten tänne Nekalaan. Ja missään ei ole sen parempi kuin täällä. Täältä meidän muuttaisi pois kyllä ennen kuin täältä viedään sillä lailla niin kuin kaikki viedään. Tämän hetken toimeentulo on aika lailla hyvä, koska eläkkeet on aika lailla mukavia. Kyllä sillä hyvin toimeen tulee. Tiedä sanoo hyvin, mutta minä olen tullut hyvin. Mutta muuten mielenterveydellisistä syistä niin teen himmeliä. Onhan se tietenkin hyvä, että rahaa myös saa välillä, kun niitä myy. Mutta se on hauska saada aina uusi kappale valmiiksi. Vaikka se olisi kuinka vanha, niin se on aina uusi, kun sen tekee. Niin vaikka ei niistä lopusta rahaa saisikaan, niin varmaan mä niitä sittenkin tekisin. Koska se kuuluu melkein minun harrastuksiin, niin sitä ei osaa jättää. Niin, kun tämä kokoon taitettavan himmelin tekeminen on vaatinut niin paljon aikaa ja kärsivällisyyttä ja vaivaa, niin tuntuu hiukan haikealta, kun jättää se tänne, kun itsellä ei ole työnjatkajaa. Että ei se pysähtyisi siihen, kun minä kerran en enää jaksa tehdä.